Ja 3 rytmillä 1, 2, 3, stop. Ja jalan ulkoreunalla työnnetään liike ylös, lantio suoristuu ylös. Ja huomatkaa. Hienosti. Ja anna jalkoja mennä. Jos poikki nilkka on jalassa, niin silloin lisää vastuu. Silloin on liian alasti. Hienoa. Oli siellä nyt sitä poliekaa. Oli yli 14 kilometriä aika monella ei ollut. Joo, meillä on sama. Joo. Ihan siis tosi kova. Oliko teillä kiva? Joo. Hienoa. Hyvää pääsiäistä. Me nähdään ensi viikolla vasta keskiviikkona.